Hei hei, hyvää peliperätä. Kaikille tervetuloa seuraamaan shakkipeliä. Nyt me vielä seuraamme nuorten suomessarjoituskisojen pelejä, jotka pelattiin tuossa elokuun alkupuolilla. Tämä on pelattu 6.8. tämä peli. Ja tämä on U14 ikäsarjasta, eli noin yläkouluihin menneet, seiskalle menneet lapset suunnilleen siellä. Ja sitten kutoset myös, niin pelasivat siellä kisaa Kurikassa ja katsotaan, no, eräänlainen kärkikamppailu. Nyt sitten voin tässä nopeasti vilauttaa vähän, mitä siinä kisassa sitten kävi. Elikkä kisan voitti Ilkka Koota tuolta Turusta, onneksi olkoon. Ja Ilkka on tietenkin oman tyttäreni kautta tullut seurailtua kisoja jo sieltä Jyväskylästä 2015 lähtien, niin ollut mielenkiintoista seurata Ilkan uraa. Ja toiseksi tuli Aku Salonen tuolta Aatoksesta. Hyvä Aku. Ja Aku myös otteita on saanut seurata tuossa erinäisissä kisoissa. Oikein mukavaa. Todella mukava pelaaja ja hyvä pelaaja. Aleksander Häkkinen tuolta hetkonen. Nyt ei kyllä sakkikerhoa ihan tule mieleen. En nyt sano, mutta kyllä edustaa jotain. Voitte laittaa tuonne viestikenttään, että mitä se sakkikerros edustaa, niin varmasti tulee sitä kautta selville. Ja sitten Miska Moisio tuolta Tammersakista neljäs ja kisaja edustavaa Kurvin sakkikerhoa Sara oli ja Sippola oli viides ja sitten näin edespäin. Ja siellä oli 18 pelaajaa, että hieno homma, että sattui just parillinen määrä. Se on vähän niin kuin yleensä onnen kanssa ollaan tekemistä, tuleeko parillinen vai paritun määrä. Nyt tässä oli parillinen määrä, eli ei vapaakierroksia. Ja tässä on sitten kuva näistä mitallisteista. Siinä toinen tuolta oikealta on toi Ilkka, kultamitallisti, ja sen oikealla puolella pronssimitallisti, Aleksander Häkkinen, ja sitten vasemmalla puolella taas Aku Salonen. Ja sitten se on tyttöjen paras kolmikko, eli nyt on vähän väärässä järjestyksessä pahoittelu, niin Sara Olivia ja Sippola oli siis tuossa sinisessä takissa, niin voitti kultaa. Ja Lotta Tiitta Matikilan sakkikerrosta sai hopeita. Ja myöskin Matikilan sakkikerhoja edustava Lidia Soboleva sai pronssia. Että hyvä kaikki kerhot ja näin. Ja onneksi ei ole mun tytär tullut isänsä näköiseksi. No joo, mutta. Katsotaan peli. Ilkka pyysi, että katsotaan tämä peli kolmannelta kierrokselta. Ilkka vastaan Aku. Ja tosiaan kolmas kierros ja Ilkka lähti enelleen liikkeelle, siihen tuli C6, Karo Kannia. Akuhan myös on pelannut tuota sisilialaista ja myös Pirkkiä, eli jugoslaavialaista, mutta nyt tulikin Karo Kannia. Mulla ehkä jopa pieni yllätys, mutta se on aina hyvä yllättää ainakin muut. D4 ja D5 siihen, ja tässähän niin kuin tiedetään ja tunnetaan, ja on erilaisia vaihtoehtoja, on ratsasiirtoja, on etenemistä, on lyöntiä, ja on F3kin nykyään. Jonkun verran pelaillaan ja vaihtoehtoja on aika paljon. Mutta nyt tulikin lyönti. Ja tässäkin on vaihtoehtoja paljon. Tässä voi pelata C4 ja se on sellaista Panov-nimistä muunnelmaa. Tulikin lähti D3. Näitä Robert Fischer pelaili sitten myöhemmällä peliuralla sitten tätä muunnelmaa muun muassa. Ja ratsa C6 tullaan uhkaamaan sotilasta ja sitten se luonnollisesti suojataan. No tässä tuli ihan hyvä siitä, että tässä on pelattu ratsa F6 myöskin, mutta tää on ihan ja myös G6 pelattu, mutta tää siitä on E5 ihan mielenkiintoista, tää ei siis tullut, ei tullut E5, mutta tavallaan mielenkiintoinen siinä mielessä, että musta ottaa tämmösen vapaaehtoisesti tämmösen eristetyn sotilaan tässä, ja sitten pelaajalle ehkä yrittää paremmalla upseeripelillä sitten pärjätä, ja tälle jo joitakin pelejä mennyt ja suhtaassa siinä peleen. Tässä itse asiassa musta pärjännyt aika hyvin prosentuaalisesti. Ehkä se voi joskus johtua siitä, että musta olevat pelaajat on ollut vähän taitavampia. Mutta ei tarvitse välttämättä avauksen hyvyydestä olla aina kysymys, jos mustat pärjääkin jossain avauksessa paremmin kuin yleensä 50-50. No niin, mutta tästä tuli dame C7. Toki ihan hyvä. Estää tuon lähetti F4. Tee lähetti F4 oikein kannata pelata, en suosittele. Ja nyt tulikin ratsu E2. Nyt voi olla, että se lähetti tulee sittenkin sinne. No nyt tässä oli ihan tämmöinen vaihtoehto, jossa oli lähetti G4. Ihan mielenkiintoinen. Tuossa se musta haluu, tai siis yleensähän musta haluu saada lähetti ensin kehitettyä ja sitten pelata vasta tommonen E6-siirto. Mutta tämä daami on yksi aika ovella, sitä ei tullut kovinkaan paljon. Mutta
mutta tässä on tullut noita lyöntejä jonkun verran, eli nyt, mutta ei ole mitään pakkoa välttämättä mennä lyömään. Ja tälle on joitakin pelejä mennyt, ja tässä kannattaa palata itse asiassa varmaan lähettyä johon viisa tulla tuolla lähetillä tuonne suht nopeasti tuonne G6 vaihdattaa, koska tässä on semmoinen ovella, että jos tulee lähettiä 7, niin F3 lähetti H5, Dami H4, ja sitten tässä voi ehkä saadakin vähän etua. Tälle on mennyt pelejä joitakin. Olikohan siellä jotain ihan koviakin pelaajia. Taisi olla valkeilla. Oliko se toi Suomessakin pelaillut toi? No, apua ei nyt en muista. Suurmestari on pelannut tällä lailla. Tässä on tämmöinen Kukku D7, olisi parannus ehkä ehdotus suurmestareille ja muillekin. Niin tämä on aika mielenkiintoinen Kukku D7, mutta on se vähän hassun näköinen. Mutta tässä on pelattu meinaa, lähetti tänne, mutta sitten se on kyllä aika selvää, että nyt sitten tulee varmaan vähän etua. Niin ratso F4 ja pakko tässä olla etua. No niin, no, tämä oli sivumunemi, mutta tuli E6 ja tavallaan tällaista yleensä aina haluta tehdä, kun lähetti jää vähän jumiin tuohon, mutta ei se mitään. Ei voi avauksessa ihan kaikkea saada. Tietysti hyvä juttu, että saadaan näitä nappuloita peliin. No ei ehkä lähennettä lähettiin. Lähetti D6. Vaihdellaan. Tää on nyt tämmönen asema, joka on kyllä aika tasasta. Ja tästä tuli ihan mielenkiintoinen siito. Tätä ei ole enää pelattu vissi. Mulla on 13 peliä oli tallella tästä. Niin H5, ihan mielenkiintoinen. Musta ei ole vielä tornittanut. Eli silloin tornituksen jälkeen tämä olisi aika omituinen ja ehkä huonokin siitä. Tai olisi se huono, kun se syöttäisi sotilaan suoraan. Niin, näin, ja musta aikoo täältä puskea sotilaalla, mutta tässä ehkä olisi voinut olla parempi pelata torni E1, ideana pelata tätä ratsu F5, sillä lailla yrittää tulla sitten, täällä voi kyllä tulla aika hurjaa shakkeja, jonkun tällaisia muunnelmia, että sit oksat pois, mutta täällä ei vissi kannata enää lähteä sakkaille, mutta se ratsu on mennyttä, mutta toisaalta mitä mustakaan uhkaa, ei se uhkaa edes mitään, niin voi valita vaikka ihan kylmänviileästi näin. Ja mä väittäisin, että tässä ehkä vähän jää valkeille pientä etua. Mutta tuli F4. No, tietysti tämä idea F5 voi joskus olla hyvä, mutta kyllä se aika lailla on vähän tuommoinen komittaali. Eli semmoinen, että sitten ei enää sotilaita saa peruutella. Tietysti tässä ehkä valkea katto, että se tuo ratsuu tänne ja tonne E5. Ja se toki onkin ihan hyvännäköinen suunnitelma, mutta kuitenkin mä en ehkä ihan tykkää tosta. Tuli H4, ja ratsun pitäisi väistää, siellä olisi kaksi paikkaa, ja E2 olisi voinut olla ok, mutta sitten se on vähän tässä tiellä, niin aika jännästi, niin H1 meni. H1 on periaatteessa, jos ajatellaan, niin ehkä sakkipeli huonoin ruutu ratsulle, A1, H8 ja A8 lisäksi, koska siellä se pääsee vain kahteen ruutuun, mutta usein sitten se manöveerataan peliin, eli tässä voisi ajatella, jos se pääsisi manöveeraamaan jonnekin paremmalle, niin voisi olla aika ok. Mutta siinä on vaan ongelma, että sitä ei oikein voi tällä hetkellä hirveästi varmaan siitä, koska toi F4 on tuossa uhattuna koko ajan daamin toimesta. No, tuli lähti D7 ja ratsu D2, valkea tuottaa ratsua peliin, mutta toisaalta ei sitäkään voi tuoda, jos sitten tämä F4 tippuu. No nyt tämä daami E2 voi olla, että tulee joku torni tänne tai jotain. Mutta musta pelaa vaan torni G8. Siis tämä on aika tasan tämä asema. Ja nyt valkea pelaa ratsu F3. Hyvin mielenkiintoinen. Tai siis, no, tämähän nyt ei ole mikään sotilaan uhraus missään nimessä, koska tätähän ei voi hakea, eiks vaan? Koska ratsu E5 jälkeen niin tuolta tippuu F7, ja se on paljon pahempi ongelma tuo F7 tippuminen, koska jos F7 tippuu, niin sitten tippuu myös E6, ja on hyvin heikkona toi, niin näin ei kyllä voi missään nimessä pelata tuo musta, mutta musta voi pelata ratsu H5, eli se on tuossa ratsulla lyömässä, ja nyt tämä menee aika jännäksi. Ja kuulemma tässä kohta valkoinen mietti yhtä siirtoa 40 minuuttia. Ja tämä on siis pelattu pitkällä miettimisajalla peli alussa, taisi olla 90 minuuttia molemmilla pelaajilla aikaa. Sitten tulee puoli minuuttia joka siirron jälkeen, kun painaa kelloa, niin tulee lisäaikaa. Ja sitten vielä 40 siirron jälkeen taitaa tulla vielä puoli tuntia lisää. Eli tämä on tälleen ajateltu, että nämä kestää ehkä 5 tuntia nämä pelit tai jotain. Joitakin maalikoiden silmissä niin se tuntuu ihan käsittämättömältä, mutta voin luvata, että kyllä siinä aika nopeasti kuluu siinä pelin aikaessa. Välillä kun tuntuu, että just pelattu avaus, huomaa, että 2 tuntia meni. Silleen se vaan välillä on. Niin tässä
No Valke ei kuulemma vielä miettinyt 40 minuuttia, kun pelasi Ratsu ei 5, mutta voi olla, että Ratsu G5 olisi ollut vähän parempi. Eli lähtenyt tätä painostaa tätä F7. Ja jos tulee tuommoinen torni F8-siirto, niin sitten se ratsu voi tulla niinku tänne H3 kautta ja tulla sieltä suojelleen. Tässä on kyllä niin ratsut kyllä oudosti laitettu, että näin. Mutta toisaalta valkeilla on toi parempi lähetti verrattuna mustaan lähettiin, että tämä on aika tasan tämmöinen. Mutta nyt tuli ratsu tuohon E5. Ja tässä kuulemma, sen jälkeen kun musta meni sen lyömään, joka onkin kyllä se paras siitä, niin nyt Valke mietti tässä, että 40 minuuttia, että lyökö F-sotilaalla vai kuningattarella. Ja siis siinä mielessä on kyllä Valke oikealla asialla, että tämmöiset lyöntitilanteet, jos voi etenkin lyödä sotilaalla tai olla lyömättä sotilaalla, niin ne on usein tosi isoja päätöksenpaikkoja, koska ei, siis myöhemminkään enää sillä sotilaalla voi liikkua siihen ruutuun kuitenkaan yleensä, niin se nyt sitten pitää päättää. Mutta ehkä 40 minuuttia on ehkä vähän liikaa. Tämmöinen mä oon kuullut tämmöisen ajatuksen, joku tosi hyvä sakin pelaaja sanonut, että 20 minuutin jälkeen niin yleensä ei löydä mitään uutta eikä lisää siihen asemaan, eli pitäisi päättää siinä 20 minuutissa, niin sitten mikä on mielestäni paras siitä, niin sitten pelata se. Mutta en mäkin ole paras sanomaan, jos mä oon miettinyt joskus yli tunnin yhtä siirtoa, niin mulla ei ole mitään varaa sanoa siihen. Mutta kyllä osoittaa tietysti, ja niin kuin pitääkin tavallaan, aikaa pitää käyttää silloin, kun tuntuu, että siellä on tarvetta, niin silloin sitä käytetään. Ja sitten voi olla, että loppupeli voi pelata aika nopeastikin. Mutta kuulemma tämä 40 minuutin miettiminen sai aikaa sen, että Valkella oli kieltämättä aika vähän aikaa. Ja se tulee vaikuttaa näihin seuraaviin siirtoihin sitten aika lailla. Mutta tässä on kyllä se tilanne, että sinänsä tämä Ratsu E5 oli sen verran väärä suunnitelma. Että tämä on itse asiassa aika hyvä mustalle, kun idea se, että jos FL olisi lyönyt, kuningatar varmaan väistää ja suojaa tuon F7 tuolta, niin tässä idea, että musta on pelamassa F5, sitten se on ehkä pelamassa G5, sitten se vyöryy täältä, ja Valke ehkä ei kuitenkaan halua lyödä sitä ohesta sitä F5 jälkeen, niin kuin esimerkiksi jos tulee ratsu F2, F5, sitä ei ehkä haluta kuitenkaan lyödä ohesta, koska sitten taas musta olisi tämä G-linja hyökkäys, niin tämäkin on vähän sellaista, että tässä ei kyllä Valke kyllä mitään etua ole kyllä pelaamassa ainakaan tässä päinvastoin. Niin jos ei se halusi lyödä sitä ohjasta lyönnillä F5 jälkeen, niin sitten tulee vyöryy täältä nämä sotilaat. Ja sitten on kyllä ainakin musta tuntuu, että nyt Valkella, tai siis mustalla pitäisi olla kyllä tässä etua. Tosin tässä on kyllä semmoinen muunnelma, että melkein toi Valke haluaa yrittää saada mustan pelaamaan G4, että se pääsisi hyppää tuohon blokkaamaan tuo F4, mutta sitten se ei ehkä sitä pelaa ainakaan vielä. Tällainen asema on kyllä, että mustahan tässä määrittelee sen, miten tätä peliä viedään. Mutta Valke 40 minuutin miettimisen jälkeen löi sen sitten kuningattarella. Ja nyt ei ole kyllä tietoa, kun paljon sitten musta tässä mietti, mutta varmaan jonkun verran, mutta tässä olisi kyllä mun mielestä voinut jopa vaihtaa ne pois. Tämä ehkä tuntuu epäloogiselta vaihdattaa mustalla, kun avataan Valkelle tätä F-linjaa, mutta homman nimihan se, että voidaan musta voi pelata sitä F5, jos haluaa, ja edelleenkin jos lyö ohjesta, niin tässä on kyllä mustalla parempi peli, ja musta voi valmistella pikkuhiljalle E5, ei kyllä mikään kiire siinä, ja tulla täältä G-linjalta myös painostaa G2, ja sitten on aina kivoja ratsua aina tässä hyvissä ruuduissa, ja kyllä tässä mustalla mun mielestä on etua, eli mä olisin kyllä ehkä itse vaihtanut ne, mutta musta lähti sitten vähän niinku karkuun. Ja mustan idea on se, että musta on pelaamassa sitä F6 ja sitten ajaa tuo kuningatar pois. No nyt jos miettii, että ajatellaan, että musta on pelaamassa F6, niin miten se voisi estää? No ei se oikeastaan sille varsinaisesti estää voi, mutta Valke olisi voinut pelata tornia E1, jonka jälkeen F6 ei olekaan hyvä. No monet teistä varmaan näkee heti, että tuolla on Davis soissa, johtuen siitä, että toi mustan sotilas on kiinnitetty. Niin F6 ei tietenkään voi pelata. Vai ehkä pelataan sitten ehkä G6, koska Valke oli itse pelaamassa F5 tossa. Valke oli itse pelaamassa F5, niin estetään se tolla. Ja nyt sitten Valke voisi ehkä tulla tuolta A4. Ja tää on vähän hassunäköinen tää A4, mutta idea, että jos se koskaan lyödään, niin tietysti tuolta tippuu se sotilas A7 muodossa takaisin. Ja yleensä se on aina parempi, jos pääsee tornilla tuon tokavikan riville, niin kyllä se ilahduttaa. Mutta ei se lyödäkään, mutta sitten Valke niin tulee tätä kuningatar puolelta hyökkäämään ja nämä ei sitten, niin tässä voisi tehdä tällaisen vähän oudon ratkaisun sitten, mutta
sillä idealla, että tuo Anneli on nyt tuolla ehkä suissa. Mutta kyllä tässä Valkealla pitäisi tässä kierre etua. Mutta jos esimerkiksi A6 tulee, joka nyt tuntuisi aika järkevältä, niin sitten Valkea voisi suojata tuon ja sitten Valkea on pelaamassa ehkä B3-C4 ja tämän tyyppistä ideaa. Jos tulee F6-CD, noin taaskin sellaisen D5-suissa, niin tässä on niin kuin Valkean mustan varsinaisesti edistyä ja tässä pitäisi olla Valkealla ehkä jopa etua. Eli tuo kuningatar E7 ehkä ei ollut se ihan paras. Mutta nyt tuli C4, Valkea lähti availemaan, tietysti aika loogista, koska mustalla on kuningas C-linjalla, mutta mustalla on tämä F6 hyvä siirto, jolla me saadaan ajettu kuningatar pois, eikä sinne vielä kaikki. Sen lisäksi päästään hyökkäämään kuningaspuolta G5. Nyt tässä on huikea ero verrattuna siihen, että äsken oli mahdollisuus pelata, tai piti pelata mustan F6, kun nyt se pääsi pelaa, tai siis G6, mustan piti se yhdessä monemassa, jos sä haluaa estää F5, niin pelata G6. Nyt on huima ero, että päästi pelaakin G5. Ja G5 on lämmittää ainakin minun mieltäni, niin kun mä oon tämmösen G-sotilaiden kaksoisaskelien pelaaja. No niin, F5 tuli. Valkea yrittää nyt pitää ton aseman lukittuna tuo kuningaspuolella, mutta tää ei nyt vaan oikein toimi. Koska mustalla on ihan loistava paikka tässä F4, sinne ratsu hyvin loikahtikin. Ja nyt kun lyödään tuonne D5, joka itse asiassa voi jopa auttaa vähän mustaa, koska se saa ratsu hyvälle paikalle, ehkä olisi pitänyt jotain ratsua kehittää tai tällaista olla lyömättä. Nyt kun sinne lyötiin, niin musta lyökin sen ratsulla. Ja tuo ratsu on aivan loiston blokkipaikassa. Tämä lähetti alkaa kohta sitten tulla aika hyväksi ehkä tällä diagonaalilla. Ja täällä on kyllä tämmöinen daamishakki, mutta tämän jälkeen niin se oli yksi shakki, kukaan ei kuole yksi shakki, niin kuin yksi shakipelaaja on sanonut. Ja mustan torni on tullut C-linjalle ja nyt tässä Valkean täytyy sen takia mennä välittömästi vaihdattaa kuningattaria. Mutta tämä vaihtokauppa, niin tämä johtaa siihen, että Valkea joutuu luoputus D-sotilasta ja mustalla on aikamoinen sotilas. Tai itse asiassa tämä avoin linja E ja D, niin kumpi saa ne E2 haltuun. Ja mustalla on täällä aikamoinen sotilasjöötti täällä kuningaspuolella. Ja nyt tietenkin olisi ollut kiva lyödä se, mutta sitten tässä täytyy tietysti laskea aika tarkkaan toi ratsu E3-kuviot joko heti tai myöhemmin. Hetihän se ei taida toimia, koska voidaan vaan lyödä tonne noin. Ja vaikka tää on nyt Valkean etu, vaikka ei tämä mikään mustan häviö varsinaisesti ole, niin tässä Valkealla on etua torin D8 jälkeen, niin voi sitten vaikka pelata jotain tällaista, lähetti C6 ja mustahan tässä on miellyttävämmällä puolella kylläkin. Näin. Niin lähetti C4 tuli. Eli tää on nyt kyllä huono. Tässä alkoi niin vähän aikaa, että tietysti tuommoinen, että saisi vaihdettua ton superratsun pois tähän lähettiin. Se ehkä kiinnostaa, mutta täällä on meinaa hyvä pelastus, joka on se, että tulee toi ratsu E3. Ja Valkea nyt, kun se oli haarukka kuitenkin ratsu E3, niin pakkohan se mennä lyömään tuonne G8, ja kun mennään lyömään tänne, niin näissä kyllä välillä käy silleen, että kun lähtee pois, niin tuo ratsu jää jumiin, mutta ratsulla on kyllä loistavat kaksi hyvää peruutuspaikkaa, eli on sen pakko lyödä pois sitten kuitenkin. Tai niin, kyllä se kannattaa nyt lyödä pois, ja sitten musta lyö tuonne pois. Ja nyt tässä on savua vähän hälvennyt, mustalla on sotilas enemmän, mutta sekä ehkä se sotilaskaan se isoin ongelma, vaan se, että Valkealla on edelleen nämä upseerit ja nappulat vähän jumissa ja mustalla valmis tulla avoimelle linjalle ja sitten täällä on vielä tämä C5, joka voi olla heikkous ja näin. Että on mustan todella voittoa lupaava etu, voisi näinkin väittää. Ja nyt tässä tuli, jos tässä nyt heti lähtisi vaihtamaan, niin kyllä tämä on erittäin hyvä mustalle, mutta musta pelasi sille ehkä vielä paremmin, koska musta tuli painostaa tätä Valkean C5-heikkoutta, kun se suojattiin, niin tästä tulee aika tyypillinen semmoinen. Tämä vaan tulee tosi usein tämän tyyppinen sotilasvaihto täältä. Ja nyt muistaa voi olla yksi idea tulla jopa kuninkaalta tänne B5 ja lähteä näitä uhkailemaan. Mutta jotta ne olisi vaarallisimmillaan, niin melkeinpä tässä voisi ensin vaihtaa tornit, koska tämä Valkean ratsa on tosi kaukana suojaamassa. Ja tämä musta kuningas on yllättävän nopea sitten tulemaan, vaikka tarvittaisiin jopa C4 tai tuonne B5 kautta C4. Nyt tuli nämä vaihdot. Ja tämä nyt ei ole ehkä edes paras. Tässä olisi voinut ehkä pelata tälle, että kunkku C7 ja torni tulisi täältä A-linjaa pitkin jonnekin sisään. Niin musta on todella iso etu, koska myös tämä kuningas on sitten, voi olla hyvinkin aktiivisessa roolissa tässä jatkossa. Niin tässä on ehkä jopa vielä isompi etu, mutta kyllä tuo torni ei katso ikävä vastata, koska Valkean käytännössä on pakko vaihdattaa. Ja nyt mä en kyllä tiedä, mitä nyt tapahtuu, vaan tässä oli niin vähän aikaa, että
kyllä tuo tuntuisi, että G3 tässä pitäisi pelata. Tosin siihen jälkeen kunkkua 7 ja musta kuningas tulee täältä sisään, niin kyllä tässä on hyvät neuvot on kalliit. Kunkku F2 jostain pitää siis paikkansa, pöytäkirjasta katselin näitä siirtoja, niin tää on vaan ihan ajaa hukkaa, koska lähetti C6 aivan loistava siirto. Niin koska nyt te uhkaa jopa H3 ja tänne jälkeen voi lyödä vissiin, kun siellä on yksi ratsu suissa. Että valkemini tulla kuninkaan takas suojaa se ratsu ja nyt sitten ollaan pelaamassa joko ratsu F2 tai G3 pikkuhiljalleen. Ja nyt tuli ratsu F2, kunkku tulee ja tää ei vaan niinku mikään ole ajoissa nyt, että sieltä vaan tippuu nappulaa. Ja tää hyvin musta tämän pelasi, mutta että onhan tää kyllä tosi helppokin pelata hyvin. Eli nyt musta pitää luo vapaa sotilat eri puolille lautaa tosi kauniisti tässä musta tavallaan lainausmerkissä uhraa sotilaan. Ja sillä idealla, että toki lyöntikin olisi varmaan voittanut, olisikin voittanut, mutta tämä on jopa vielä ehkä kauniimpi. Eli päästään, nyt on mustalla kaksi vapaasotilasta eri puolilla lautaa, ja sehän on tunnettu tosi seikka, että jos on sellaisia, niin ainoastaan lähetti yleensä voi nyt yrittää estellä niitä etenemisiä. Mutta kun ei ole lähettiä, niin eipä se onnistu ollenkaan. Vaan mennään joka puolelta, ja täältä tuli kuningatar, ja Valke oli varmaan niin shokissa, että se ei huomannut, että voisi voin ehkä pari sitä aikaisemmin luovuttaa, mutta yhtä kaikki. Eli nyt tässä siis musta, eli hopealle tullut Aku Salonen voitti tämän pelin. Eli nyt ei mestari voittanutkaan tätä peliä. Ja tämä oli tämä oli kolmenkerroksen peli, ja tämän jälkeen niin Aku Salonen oli siellä, johti tätä kisaa, ja eikä huonosti Akulla tietenkään mennytkään, mutta sitten häviö Aleksander Häkkiselle, niin tiputti sitten Akun hopealle, ja Ilkka voitti kaikki muut pelit kuin tämän. Ja, mutta Ilkan, voisi sanoa melkein toivomuksesta katsottiin tämä peli, eikä esimerkiksi hänen voittonsa Aleksander Häkkistä vastaan. Mutta todella hyvää tiukkaa peliä molemmilta. Mutta tässä ei oikein Valkeen sanoa oikein koskaan oikein konetta käyntiin ja oikein päässyt mukaan tähän peliin. Niin hieno voitto Akulta, kyllä vakuuttavaa hyvää peliä. Näin. Kiitoksia kun olitte seuraamassa, ja jos tykkäsitte, niin muistakaa peukuttaa, ja ensi perjantaina ollaan sitten katsomassa U16-sarjasta jotakin peliä sieltä kärkikamppailuista. Siihen asti näkemiä kuulumiin peliperjantaista. Moi moi!